Yeah. Joo, kyllä tää niinku M-koko on hyvä. Paljon leikkisämpi. Meinasin vetää tossa yhdessä pikku dropissa ympäri, kun oon tottunut lataa sitä M. Devinciin, niin vetää niinku ihan liian kovaa, kun ei täällä tarvii niinku vetää, niin tää kyllä keulii heti. Yeah. Tää on niinku oikeastaan kevään eka niinku kunnon lenkki, missä ei oo niinku jäätäviä määriä mutaa tai lunta. No on tää tietysti mutaa, mut kyllä se niinku alkaa olla aika monet pätkät niinku oikeasti kuivuneita. Et mulla ei oo tota, mä en ehtinyt etulokaria asentaa, mun meni taas mennä 2 tuntia niinku vaihtaa noin penkit ja tangot. Mä en edes laittanut sitä seuraavaa tankoa kiinni vielä. Niin ei vaan ehtinyt laittaa sitä. Okei, nyt. Tiedä, onks mä ikinä ollut tässä. Ei oo tuttu reittiin, mut hyvin näkyy. Niin ei vaan ehtinyt sitä lokaria laittaa, mut antaa kuitenkin niin kuivaa, että ei se oikeastaan haittaa yhtään. Tää on niinku sähköpyörän vauhti tämmöisissä oluissa, niin täällä on oikeesti niinku hauska ajaa, kun normipyörällä niin vetäis vaan niinku säästömoodilla koko ajan, et normipyörällä niinku yleensä se on 12 kilsaa tunnissa keskivauhti. Tämmösen niinku normaalipolulla. Mut sähköllä niin se on niinku, jos ei puske, niin se on 17-18 kilsaa tunnissa. Mikä ei välttämättä kuulosta niin isolta erolta, mut se on aika valtava ero. Sit jos puskee, niin tämmöseen polulla nyt pystyis varmaan niinku yli 20 keskivauhtia pitää yllä. Mikä on normipyörällä, niin ainoastaan noilta niinku cross country -mestareilta niin onnistuu semmoset vauhit. Joo, unohtu laittaa päälle. Mut täällä kerran aikaisemmin, tää on ihan siisti loiva kova polku, alamäki, pientä teknisyyttä, mut ei niinku vaikee. Ei myöskään ylöspäin vaikee. No okei, tässä on nyt pientä vaikeutta. Yeah. Kyllä niinku eilen oli vähän pasket fiilikset, kun meni kaikki aika se bossiäppien säätämiseen, ja niissä ei ollut vaan niinku mitään järkevää tapaa saada reitti esille, niin niin nyt on toi puhelin. Ja no en mä sitä oikeastaan täällä edes tarvii. Koska kaikki on kuitenkin tuttu. Paitsi tää osio nyt tässä, että tämä on ikinä. Tää on nyt eka kerta, kun mä oon täällä. Tässä on -1. Tai siis -10 milliä, ei kun -12 milliä BB-droppia, mikä on niinku melko korkea, mut kyllä se niinku on tässä etupis kuitenkin liian matala, että se saisi olla vielä korkeampi. Se saisi olla ihan siinä akselitasolla, että 0 milliä droppia, ja tässä on 165 milliset kammet, niin kyllä ne niinku saa koko ajan varoa, että niinku jalat ei kuovi maata. No
oli siinä osu taas jalkamaahan. Ei niinku kränkki vaan jalkapohja. Tämähän on aivan loistava. Wow! Yeah! Niin mahtu taas laittaa kamera päälle. Toivolla kallio, tää on kyllä upea pätkä. Tää on mahdollista ajaa läpi, mutta se on niinku aivan helvetin vaikeeta. Toi alku, niin siinä on ihan mentävä, mutta niinku erittäin niinku vaikea, kun se kääntyy. Siinä on koko ajan niinku keskikokoista kiveä, se kääntyy. Mä oon 3-4 kertaa. Oh, no niin, siellä kuopasti maata. Täytyy varoa vähän panteita. Ei oo paineita nyt niin paljon. Siinä taisi tulla jo läpi. Yrittää aina ottaa rauhassa tästä alkukaudesta, niin kuin huhti, touko, mielellään kesäkuukin, sitten heinäkuussa yleensä alkaa vasta löytyy niin kuin tatsia pyörää. Kerta pahata jään kanssa. Mikä vittu se roikku? Ei saatana. Joo, tuli jotain selkää, täytyy katsoa, että repus on kaikki kiinni. Valkijärven pohjois niitty. Mistä oikein meni? Muista enää. Jumalauta, tää on vauhikas. Joo, tossa pääsee ihan aivan sairasta vauhtia. Ei nyt vaan tosissaan ajanut tota varmaan 5 vuoteen vai 6 vuoteen. Pitäis oppii noin linjat, toi on kyllä upea pätkä. Muista, pääskö sit niinku ihan jarruttaa auki. Mä kyllä veikkaan, että se on nyt niin vauhikas, että ei pääse. Joo, normaalisti tämmönen. No tää nyt ei oikeastaan edes oo mutaa, tää on vaan siis lammikkoa, niin ei niinku hirveesti kiinnostais, mutta tota, täällä on vaan niin helvetin hyvä keli. Täällä on aika hiljasta. Nyt ollaan jo sen verran metsän keskellä ja tota, linnut laulaa ja sit mulla on vielä noin Adidaksen Gore-Tex korkein, jotka kengät, niin kyllä se niinku tuntee ton veden kylmyyden sit läpi, mut kyllä se niinku pitää niinku sukat ihan täydellisen kuivana. No, en nyt tietenkin yritä niinku varoa aina niitä lammikoita, et ei menekään sukat märäks, mut tota, kyllä tossa on nyt aika paljon tullut haasteltu tuolla vedessä ja ei niinku, ei oo tullut mitään läpi. Kun se on normi MTP-kengät, niin niin, siis nehän vuotaa. Ei niissä ole mitään vedenpitävyyttä. Ja alhaiset niltat, niin ne on heti märkänä. Tässä kaikki varusteet on kyllä niin kuin hyvin hoidus. Okei, tästä lähtee toi, mikä mäntysalo, alempi kallio tää nyt onkaan, nousu. Muista yhtään millainen tää on, kun ei ole varmaan, no just se 6 vuoteen ollut täällä. Kun se meni se homma niinku
enemmän semmoisesta yleisestä treiliajosta niin siihen enduro-painotteeseen, niin se johtaa siihen, että supistuu noin ajot niin kuin just niille tietyille alueille. Okei, tästä lähti joku ihan sairas sektio. Täytyy katsoa jaloin. The sickness. Paha. Tässä tuli joku semmoinen harjanne. Okei. Sitten tässä mennä tosta välistä. Okei, no toi olisi niinku ihan paha. Tästä tulee tätä mettä pois. Tullut taloa. No okei, tää on aika paha. Joo. Tosta suoraan joo. No kyllä se on ihan mentävissä. Mä kyllä tätä nyt menen huhtikuussa, mutta ehkä jossain vaiheessa. On tää kyllä paha niin kuin mä muistinkin. Lähtee tää Voimalan nousu. Tässä on myös paskalaitos vieressä. Tää on ihan helvetin jyrkkä. Ei se voi. Okei, tää pitäis pitää niinku yhtenä pätkänä. Siinä oli alkukruksi. Tästä ei varsinaisesti mitään krukseja oo enää, mut tää on niinku tasaisen jyrkkää ja juurakkoista ihan jatkuvasti. Et on tää niinku normipyörällä aika kova vetää ylös ykkösen. Okei, no joo. Tää on kruksi. Tästä on vaikea päästä. Okei, no tääkin on pieni kruksi. Tästäkin saa niinku... Oi vittu, meni balanssi. Näkyy siisti polku tähänkin suuntaan, vaikka tää on niinku... Tää on crossisuunta. Tosta alkaas niinku enska tykitys. Se on just normipyörällä, niin pitää noihin alamäkiin suhteuttaa se jaksaminen. Sähköpyörä voi ajaa näitä niin tähän crossisuuntaankin, kun ei maksa niin paljon vaivaa. Ei tiedä mikä vaihe on. Oho, sehän lähti keuliin. Se on tää M kokoinen. Keuliin paljon helpommin. Sehän oli kokojen mukaan maks 180 senttiselle M koko. Mä oon 182. Mutta kyllä tää M kokoinen pienempi pyörä, niin tää on helvetin hyvä. Yeah! Oho, vittu tärisee. Joo, tekis kyllä mieli jatkaa, mut eiköhän se nyt oo siinä tältä päivältä, et... No ei itseasiassa. Tästä tulikin yksi pätkä meille, minkä voi vetää meidän kaattelijat, ei tässä oo mitään, mut... Kyllä tässä olikin. Vedetään nyt tää. Nälkä on niin kova, et ei vaan pysty lopettamaan niinku ajoissa. Joo. Ei täälläkään niinku
vuosi ole tullut käytyä. Tää nyt tietysti normipyörällä ei oo mikään niinku, no onhan tää upea, mut tää on siis aivan helvetin jyrkkä ja vaikea klaimi. Ja alamäet on sitten taas niinku aika jyrkkiä, et ei tähän vaan niinku jaksa käyttää sitä polkuvoimaa. Okei, no tässä olisi kunnon kruksi sitten. Ihan legitti. Kivet ei ole ihan jäätävän isoja. Mut jyrkkyys on erittäin kova. Tässä on kyllä niinku huhki. Taas lähtee. Tää on aika pahalta. Täällä on maiseman kallioita. Eiks tästä alamäki? Eikö tää oli välialamäki? Vai oliko? Eikö on tässä alamäki? Ei tänkään välialamäki. Oi se on! Jyrkkä, jyrkkä. Eikö joo on tää? Muistin oikein on tää välialamäki. Tääkin on ihan helvetin vaikea. Tää kyllä niinku, jos tää vetää yhteen putkeen, niin se vähintään platina. Tos on niin monta niinku ihan sairaan vaikeet kohtaa. Nyt lähtee alamäki tuolta oikein. Pääsis ottaa vauhtia, mut nyt ei huhtikuussa ei tarvita lisää vauhtia. Jyrkkämäki ja pikkasen jäätä välissä. Ai. Oh. Joo. No, mut se oli nyt vihdoin siinä, että tässä on vain enää peltoa tää loppu. Jää. Yeah.